No niin, moro kaikille, tänään pelataan vähän Geometry Dashia ja koitetaan vähän täältä. Ei mitään vittua! Joo, eri mappi, koska mä olin pääskää. Joo, tilatkaa kanava ja tykätkää videosta. Mä arvostaisin sitä tosi paljon, jos te tilaisitte kanava. Okei, nyt menee hyvin. Eikö niin, tää on helppo mappi, johon ei sittenkään mitään. Mä nyt niinku vois päästä edes vähän pidemmälle. Ai vittu mun maha. Ja, ai. Exaforce, ei tätä. Vaihdetaanko vaikka ei. No, voi pitää tätä. No kun mistä tos pitäis hyppää? Ja tosiaan voitte tehdä mulle tällaisia Geometry Dash-mappeja laittakaa nimeksi vaikka Topittaja YT. Niin mä pelaan niitä. Tosiaan mä tiedän, että kukaan ei katso näitä videoita, mut tilatkaa kanavat ja katsokaa videosta. Joo, eikä ole mappia oikein. Se on kiva. Tää ei oo kivaa. Se on sittenkin aika kiva. Oi! Oli tässä aika kiva. Mitäs tää päällä? Koska mulla menee muuten hermot. Okei, nyt on... Mitäks mä nyt pääsen sitten näin pitkälle? Ai. Sublit nahui. Tää vaikka. Tosiaan, jos tietää sellaisen kanavan kuin YT-peruna tai joku tällainen, en mennä peruna joku 185 tai joku tällainen, niin tilatkaa se kanava, tekee hyviä videoita. Ei oo tehnyt pitkään aikaa oikeastaan videoita, mutta on minun kaverini. Oi, toi meni ihan hyvin. Mä rakepeittään kyllä ittees. Tote varmaan vaan tykkäätte katsoa, kun mä rakepeittaan. Okei, meneepä hyvin tämän. I need to find this aitorasseboss. Aitorassa haaste. Näkö? No ihan sama. Mitä? Aitorasse.
Löytyisikö täältä millä Aitorissa kuuluu? Joo, ei. Kaksi prossaa! Kuinka pitkiä nää on? Aitorissa kuuluu vai? Laitetaan vaikka vitoseen. Aitorissa rakepeit. No katsotaan, että mä rakepeittää. Oh. Pitäis mä vaan olla tälleen tässä? No ei! Pääsin yli. Aitorissa tutoriaali. Ylös, alas, ylös, alas, ylös. Suka blet noin! Mitä? Klikkääriäkö? Okei, tää on kyllä ihan kiva peli. Pääsimme tän läpi. En päässyt. Mä lopetin sitä videoa vasta sitten, kun mä löydän jonkun Aitorissa Google. Aitorissa haisee. Ei oikeesti haise. Aitorissa ei läpäse. Mitäs se ei läpäse? No mä läpäs. Ui, kato, mä läpäsen tää. Mä oon parempi kuin Räs, en oo. Aitorissa mappi, pitäis tässä tehdä. Bro. Katos 9. Aitorissa Bloodbath. Okei. Kato help. Mistä en läpäse ainakaan minä. Aitorissa on paras. Aitorissa on kyllä paras. Aitorissa on paras, niin on Aitorissa ei. Aitorissa haaste. Joo, mä en osaa tehdä tätä! Jää! Aitorissa haaste. Oikein. Aitorissa haaste. Aitorissa good boy. Okei. Parvellu. Bro! Tämä on otetaan joku Aitorissa Goon. Femboy. Okei, tää mä en. Okei, tän tää. Triplapiikkejä pitäisi vetää nyt ihan mahdottomasti. Don't go. Totta. Mä vedetään vielä nyt pari tietenkin. Aitorissa seikkailu. Kyllä, että niin joku pelaa ainakin. Okei, toi on aika helppo silleen, mutta kun mä niin pärli, mä en osaa tehdä mitään.
nyt mä läpäsin tämän pelin. En repässyt. Ei kun niitä on varmaan kuolee. Ai tule se. On mun grass, what the fuck? En mä voi mitään okei, melkein. Almost. Yes! Kuotpiikkejä, en mä osaa vetää kuotpiikkejä. Miten ei tossa voi päästä? Se on mahdoton. Aitella se on Sigma. Jep. Aitella se on Sigma. Mitä tää kuuluis vetää niinku läpi? Joo, vetän tämän toiselle paljon. Joo, mielellään. Okei. Niitä on... Niinkö tehiikö vittu yhden pikselin laska? Vedä! Kato! Okei, ajatellaan jälleen. Gloop step, joo. Tällainen video oli tällä kertaa. Tilatkaa kanavaa, katsokaa videosta ja menkää tilaa peruna 185 tai mikä se ihme olikaan, kiva kaveri. Joo niin, heippa.